No niin, tervetuloa taas. Tänään tehdään yhtä possua. Bullet Pork. Pistetään vähän PPQ:ta joukkoon. Eli tämmönen Smoky PPQ hommi. Kuivamari. Grillimaisteri. Ja sit tulee Coca-Cola. Yksi tommonen pieni tölkki. Ja sitten tulee Spicy Bull Hot Peppers. Nämä aineet pistetään sekaisin ja pistetään tämmöisen Pirkka iso paistopussi. Pistetään sinne nämä ja tämä pitäisi heittää ihan hyvin. Tämä on, missä se koko nyt on, 30 kertaa. 30 kertaa 55 senttimetriä. Jees, ei mitään. Laitetaan tuulaa. Tomaatti pilkotaan tuonne joukkoon. Päästään murskajaisiin. Noin. Vähän pienemmiksi paloiksi. Tää on pihvitomaatti. Tuommoinen yksi iso pihvitomaatti. Laitetaan tuonne kippoon. Tuosta noin. Vähän kiliä. Elikkä kiliä. Kiliä. No niin. Elikkä me nyt tehdään tästä vähän tämmönen tujakampi. Elikkä tää oli tätä Lidlin chiliä. Toivottavasti potkii. Ei se tarvi olla niin kauheasti ja niin paljon. Semmosia sopivia. Kyllä toi sauva Shegodina hoitaa hommansa kotiin. Onks meillä liian pieni kipa? Eli kippo. On meillä liian pieni kippo. Liian pieni kippo meillä on. Mehän tarvitaan sitten tämmönen kippo, valkoinen. Tuollainen kipa tarvitaan. Jodi, elikkä nytte täällä on meidän tomaatti ja chilit. Tuon noin ja sitten Coca-Cola sinne, niin koko hela juoma Coca-Cola tuon noin. Sitten otetaan Smoky PPQ rump. Kuiva marinadi. Tuokkuu aika hyvältä. Pistetään. Ainakin 2 pussia.
kaksi push. Sitä kolmas push. Mausteita vaan reilusti. Tulee kunnon pipikuu. Ja sit me ei tarvita muuta kuin sauhasekodi. No niin, sauhasekodi on kunnossa. Sauhasekodi sekoitti meidän marinadi. Noin. Nyt me päästään seuraavaan vaiheeseen. No niin, nyt me osu tää liha täällä näin. Otetaan tää meidän marinaadi ja kaadetaan se tuonne. Oi. Nyt meillä on marinaadit tuolla lihassa. Nyt meidän tarvii vielä etsiä sellainen kiinirinnutska. Eipä löytynyt, niin tehtiin tommonen oma tekoinen solmuvuohon pussi. Nyt sinä huomaatte, että täällä on kaikki nämä tyketarpeet tuolla marinoitumassa siellä lihossa. Et nyt pistetään tää sitten huomiseen odottamaan noin 24H tuolla marinaadissa, niin saadaan huomen tehty hyvät lihat. Nähdään huomenna. No niin. Se on hyvät huomenet. Ruoka-auto pisti se aamu 5:00 uuniin. Tuota aamukahvia. Kello on 8:30 nyt. Otetaan kohta pois toi lihaklöntti sieltä. Niin. Kunnolla sit ollu uunissa, niin saa sitten hyvin saa sitten mureuttaa. Tee mitä, juoda aamukahvit ja katsellaan sit lisää. Todi, nyt tää ois ollu 4 tuntia uunissa, niin aletaan ottamaan pois. Oi, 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 oi. Mikä tuoksu. Oi. Siinä. Oi, oi, oi. Kattokaa. Muhenee varmasti aika hyvin. Oi, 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 oi. Aika hyvin. Ei paljon tarvi painella. Liha muhenee. Vähän autetaan sitä tässä puukolla. Sitten otetaan täältä toinen haarukka vaan messiä. Aletaan hommi. Elikkä tää on nyt 4 tuntia 150 paistopussissa. Niin pistetään vähän lisuketta uuniin. Vähän perunaa. Perunaa ja herkkusieniä. Viljeltyjä herkkusieniä. Sieniä. Vähän öljyä oli ja sitten tietenkin omat mausteet. Mä pistin itse tätä grillimauste. Ja sitten vähän kaijannea joukkoa ja suolaa. Ei mitään, jatketaan. Annetaan tontoja, mä en ketun.
uunissa ja sitten aletaan vääntää purilaisia. Hampurilaisia. Käytetään ihan minuutti pari tuolla uunissa ja jatketaan, aletaan tekemään sitten näitä. Ja käytetään tässä sitten vähän juustona tota kotimainen tunturi 15% Pohjolan juustola. Tuolta käytetään vähän tota juustoa ja nyt aletaan sitten vähän väsäilemään näitä. Otetaan noin pohjastua tuunista ja sitä kautta. No niin, nyt aletaan sitten pistämään täytteitä. Eli ensimmäiseksi pistetään bullet pork. Loppamiehen klassi PPQ. Jalapeno mayonnaise. Laitetaan välillä vähän juustoa. Sitten pihvitomato. Sitten ei kun syömään. Voi. No niin. Nyt on nää. Kattokaa sitä. Maistetaan. Kyllä. Ai. Vähän sientä. Oikein hyvä. Ja ajattelen, kun chiliäkin laitettiin jonkun verran tähän, niin ei tämä oikeasti ole tulinen. Oikein herkullinen. Oikein joo. Hyvä. Oh, kyllä. Aivan mahtavaa. Kyllä voisi pistää niin kuin esimerkiksi vielä pekoniakin tähän. Jäi nyt pistämättä. Vähän cheddariin. Mutta ei se aina tarvi kaikkea. Mm.
On. Oikein hyvä. Tee mitään näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Joo, joo.